No niin, tervetuloa kaikki mun YouTube-kanavalle Billiard Lovers Finland. Ja tänään meillä on pelaaja haastattelussa koko Suomen biljardihistorian eniten Kaisa-kisoja voittanut mies, pärjännyt todella hyvin myös poolbiljardissa, superlahjakkuus, pitkän uran tehnyt, voittain koko urallaan oikeastaan jatkuvasti kilpailua, milloin kisoissa käynyt. Elikkä esittelyssä meillä on Mika Stark. Morjens. Morjens. Tosi kiva, että pääsit upeisiin tiloihin ja niin sä oot vasta muuttanut takas Ouluun. Mitäs pitkään sä oot kerännyt nyt olet täällä? Tässä on nyt ihan oltu 3-4 kuukautta, että on nyt ollut tässä Oulussa. Että vielä on koti on Espoossakin, että, mutta on koti kyllä nyt tässä pikkuhiljaa tulossa tähän Ouluunkin. Että. Ja se on aika mukavana 20 vuoden jälkeen palata tänne. Niin, perheet ja tutut ja ystävät ja kaikki vanhat on täällä. Että. Kyllä. Että. Ja käsittääkseni talvella voi sitten lähteä tuonne lämpöseen. No kyllä se tarkoittaa, että Espanjassa on tullut oltua useampi talvi tuossa. Tietenkin itsellä on ollut aika paljon terveysongelmia, niin on ollut mahdollisuus olla siellä. Että. Mutta kyllä se voittaa tämän Suomen talven ja varsinkin tämän Oulun talven. Niin, kyllä täällä Oulussa aika paljon tuiskua tuossa. Kyllä se tuiskua ja välillä vähän on tiukemman kylmää kuin tuolla Etelä-Suomessa. Aivan. Mutta Mikan saavutuksista, niin Kaisa Billiardin 6-kertainen Suomen mestari, maailmanmestari ja 52 RG-voittoa. Ja niin poolissakin on kasipallon Suomen mestaruus tullut, mestaruussarjan voitto 2006-2007. Siinä hujakolle taisi olla. Ja niin 14-1 SM-pronssia, 9-palloa SM-pronssia. Joo, on joo. Eli tuntuu vähän, että mitä alat pelaamaan, niin siinä tulee menestystä. No on joo, kieltämättä on tullut, mutta poolia tuli pelattua 3 vuotta ainakin tosissaan, että oli se, on erittäin mielenkiintoinen peli. Että. Ja sulla olisi ollut siinä halutessa, olisi ollut mahdollisuus lähteä pelaamaan muuallekin, mutta tuli no, tärkeimmät asiat joo, sitten. Joo, kyllä EM-paikka olisi ollut siinä, mutta sitten oli sovittu häät ja matkat ja muut, niin kyllä ne sitten loppupeleissä mentiin. Vaimo vai voiton kuitenkin. Kyllä se sitten lopulta. No se on ihan oikein kyllä. Niin, prioriteetit ensin. Kyllä, just näin. Näitä kerkee pelailemaan myöhemminkin. Joo. Mutta niin missä sä oot aloittanut pelaamaan ja minkä ikäisenä? Joskus olisikohan vuonna 78-9, jossa isä vienyt ensimmäisiä kertaa jonnekin vähän pelailee baaripöyville ja muille. Tai siihen aikaan ei tietenkään ollutkaan jossain baarissa jotain pieniä kolikkopöytiä. Ja sitten ehkä joku 12-vuotiaana tuonne keilahallille siirtynyt. Sitten siellä oli muutama kaisapöytä. Ja kyllä se siinä kun 15-16 tuli mittari, niin eihän sitten ollut mitään muuta enää elämässä kuin biljardi. No vei mennessä. No se vei oikeastaan kaiken muun. Onko kaduttanut? Ei mua kaduttanut. Tietenkin jotain asioita olisi voinut toisin tehdä, mutta se on mennyt. Ei ole kaduttanut kyllä. Että kyllä se on antanutkin paljon, jos on jotakin ottanutkin. Kyllä varmasti todella hyviä ystäviä. Ja no niitä varsinkin. Ystävät, jos ne tärkeimmät on. Se, mitä tämä biljardi on tuonut, niin
on kyllä loistavia ihmisiä ja muuta, että ilman sitä ne ei niitä olisi. Mä oon nähnyt tuolla, me ollaan entisiä seurakavereita Espoon pillerikerhosta ja oon nähnyt EPK:lla sun palkinnot. Joo. Tai sanotaan, että ykköspalkinnot. Ei niitä pronssisia, koska niitä on säkkikaupalla kymmenittäin, mutta kultamitalit, niin se on koko seinän kokoinen näyttämö, sanotaanko näin, että otetaan tähän kuva siitä seinästä, mikä näkyy nyt. Eli siitä kun katsoo aina yksi pokaalia viikonloppu, niin se on todellakin ollut monta paikkaa, missä sä oot päässyt pelaamaan ja missä sä oot käynyt pelaamassa ympäri Suomen ja vähän muuallakin. Minkälainen, ei siinä varmaan mitään salaisuutta ole, mutta kerro vähän, että miten sä oot treenannut ja miten sä oot pystynyt saavuttamaan noin huikean määrän voittoja. 52 rankin kilpailua ja tästä ei monta vuotta ole, kun sä voitit maailmanmestaruuden Kaisassa ja vieläkin pärjäät siinä todella hyvin. Reilu vuosi sitten voitit rankin kilpailun ja tuntuu kuitenkin sua hieman kuin tunne, niin saattaa olla vähän taukoa, että sä et pelaa. Sitten ennen kilpailua sä saatat pelata hyvin tiiviisti vähän aikaa. Niin. No näin se on mennyt viimeiset vuodet, että aika pitkälti siihen, että ennen kilpailua tulee aika paljon yksin tulee harjoiteltua, että se on jotenkin. Mä oon huomannut, että se on mulle sopii tosi paljon se yksin pelaaminen, että mä sitten keskityn aika paljon siihen, että mitä mun pitäisi kisoissa tehdä ja muuta. Että no en mä kyllä oikeasti, mitä se keksii lääkettä, että on pärjännyt pitemmällä, mutta tietenkin se, että on ollut aina hyvä, erittäin hyvä silloin, kun pannaan lappurintaan, niin pelaa kisapelejä. Että ja on se tiesi itsekin, että voin pelata tosi paljon huonommin näin ihan viikkokisoista tai muusta, mutta pitää vaan saada semmoinen oikea, sitten kun oikeasti pelataan kisoissa, niin siinä aina itsellä pääsee semmoisen olotila, että se sitten nauttii sit tilanteesta, että häviää tai ei, mutta se on sitä, mitä sitten haluaa. Niin. Ja varmasti on sen huomannut, että sä uskot ja luotat itsesi todella paljon, oli tilanne mikä tahansa, oli tappiolla paljon tai näin. Niin se on, no, se peli on pelattava loppuun asti. Se on niin, kun tässä 40 vuotta kohta pelannut kisapelejä, niin siinä on sattunut. On hävinnyt pelejä, monia pelejä, missä on kaveri tullut takaa, mutta on niitä myös voittanut, että oppinut sen, että se loppuu sitten kun käteellä, että näin yksinkertaisesti sanottuna. Että eli ei kannata luovuttaa, jos on 59-3 tappiolla. Niin. Ei missään. Ei missään tilanteessa. Että tietenkin joskus tulee herpaantumisia, mutta näin kyllä kaikissa on näissä pallopeleissä ja se on sama homma, että on se nähty. Puulissa snookerissa, joka paljon otteluita, mistä tullaan niin takamaastossa, että kaikki on julistanut ja hyvä, että raateja on jaettu ja pokaalit sitten. Aivan. Onko sulla jäänyt mieleen jotain sellaista kilpailua, missä olisi ollut tämmöinen taka-ajoasema? Niitä on varmasti aika montakin, mutta on nyt muutamia semmoiset 57-0 tai 59-0 rankkikisoissa. Mutta ne ehkä enemmänkin tulee tuonne sitä aikaa, kun ei ollut tätä tunnin peliaikaa niin kuin nykypäivänä on, että tulee vähän, meinaa tulla vähän kiire, kun kaveri menee niihin pisteisiin. Et siihen aikaan, kun ei ollut kelloa, niin sitä pystyttiin hieroa vaikka 3 tuntia. Että oli vähän, taktiikka oli, voi olla vähän erilainen sitten, että nykyään kun on tunti peliaikaa, niin pitää sitten tehdä se eikä meinata. Kyllä. Mites tuosta maailmanmestaruuskisat, mitkä voitit, pelattiin tuolla Helsingissä
hotellipresidentti entisellä kasinolla. Niin tota, sulla oli jo silloin ennen MM-kisoja paljon Suomen mestaruuksia ja voittoja, ja sitten tämä maailmanmestaruus kun tuli, niin mitkä oli fiilikset, fiilikset kai, silloin? Totta kai oli se hieno voittaa nekin, että et, kuitenkin pelaa voittaakseen, ainakin itse. Niin tuota, sitten kun voitti kuitenkin, tappiakin oli niin lähellä, ettei sitä, että olisi jäänyt kolmanneksi, että tavallaan tuli sitten vähän uusi tuleminen sieltä, että se on. Mutta sä oot voittanut Kaisa Pillerissä periaatteessa niin kuin kaiken ja kaikki kisat, mitä voi voittaa. Joo. Miltei? Jotain voi olla yksityisiä välistä, että, mutta kyllä se ainakin itselle on tarpeeksi, että ei sillä ei jää kaivelemaan. Ei joo, ei jää. Se kiikkutuoli kaivelee sitten. Että kyllä. Taitaa olla kristallikilpailu, mitä en ole koskaan voittanut. Okei. Okay. Joo, kyllä taitaa olla. Joo. Joo, siinä löytyy siis vielä haastetta. Joo. Joo, siinä löytyy siis vielä haastetta. Joo. Sinne vaan HPK:lle terveisiä, että pistäköhän Mikalle postia, milloin on seuraavat kilpailu. Mites tota, ne, puhuttiin vähän tuosta mentaliteetistä tai pään kestävyydestä aikaisemmin ja millä tavalla sulla on tullut sellaiset hermot ja miten se pää kestää, koska se on tosi suuressa osassa just sitä voiton halua ja miten niitä kisoja voitetaan, että jos sulla pää kestää esimerkiksi treenipelissä, voit tehdä vaikka 60 4-50 sarjoja jatkuvasti, mutta sitten kun tulee kilpailut, niin ei saakaan ihan samalla tavalla. Niin miten sä oot saanut sun niin kuin pään niin sanotusti kuntoon? Miten sanotaan pääkuntoon? Ehkä itsellä oli se aika paljon silloin, jos puhutaan ehkä, ei ollut ikään kuin lasissa vasta kuin 15, että 16 ja siihen aikaan oli oikeastaan ainoa oli niin tämä Kaisa-peli ja kaikki pelasi niin sanottisi petsiä ja laitettiin vähän panosta ja muuta. Ja sitä tuli pelattua varmaan 4-5 vuotta ja sitten oppi siinä sen, se on vähän vaikea selit, mutta oppi sen niin kuin, että sun pitää koko ajan pelata tosissaan, koska kun sä pelasit kuitenkin vähän rahasta, ja siinä ei ammattikoulussa hirveänä ollut taskussa sitä, niin ja sitten kun meni kilpailuihin, niin se jotenkin se tajusi sen, että se pitää pelata vaan koko ajan, se, niin kuin sillä, koko ajan pitää pelata täyttä. Että, ja mulla ehkä ei sitten ollut sitä ennen sitä kilpailun jännitystä niin pahasti, niin kuin sillä joskus 4-15-vuotiaana, kun kävi ekaan kisat, niin se oli totta kai ihan valtavaa niin kuin kaikilla. Mutta se jäi sitten aika nopeaa pois. No, paha näissä sanoa, mutta kyllä mä veikkaan, että ne, sieltä se kaikki tämmöinen tuli, että se pystyy vaan niin kuin pelaamaan sitä peliä ja se ajatus niin kuin pysyy siellä palloissa. Että no vähän semmoinen zone-tila. Mulla vähän niin kuin tulee aika paljon sitä nykypäivänäkin, että nyt kun on vähemmän pelannut, kun pääsee pelaamaan kisapelaajia, niin siitä tulee semmoinen tietynlainen fiilis. Ja mua ei niinku haittaa, mitä täällä ympäristössä tapahtuu, että mulla nyt sille ei ole mitään merkitystä. Se peli on vaan siinä ja pallot ja niin, että se tilanne ja se hetki. Tilanne on niin, ja siellä on se 60 pistettä. Ja mä pystyn se on, jotenkin. Siinä se on ehkä. Voi sanoa, että itsellä yksi vahvuus, että ehkä pystyy parhaimman yleensä aina kisapeleissä. Että jos tuntuu vähän, että on pelannut viikolla huonosti, mutta sitten kun tuomari on vieressä ja aloitetaan, niin muistuu ne huonot ja tietää, miten pitäisi tehdä ja se vaan tulee jostain. Että kyllä. Hän jollakin tavalla ehkä pystyn ymmärtämään sitä
koska itsellä on myös semmoinen tilanne välillä, kun keskittyy, niin sulkee ikään kuin kaiken muun pois, ettei välttämättä edes kuule, kun joku puhuu. Ei, se on niinku, ja nyt kun on vanhen ikää tullut, ja, niin välillä on niinku ihan mukava. Meillä on tuolla takana yksi hyvä kaisapöytä. Niin, vanha pöytä? Joo, vanha pöytä vielä, niin laittaa kuulokkeet ja yksi siellä pelailla, niin on niinku siellä tunnin pari, niin on vähän niinku omassa maailmassa ihan mukava pelailla ja tökkiä palloa. Ja kukka ei kysele mitään sulta, että siihen välillä voi tulla vastustajakin, ja, mutta kyllä nauttii vähän eri tavalla niin kuin tästä pelaamisesta, varsinkin nyt kun ikä tullut, että vähän semmoinen eri tavalla muuttunut suhtautuminen siihen, että on yhdellä, vähän enemmänkin harrastus, mutta missä pääset niin kuin jossain, mihin kukaan ei kysele mitään eikä muuta, sitten on vaan nämä 5 palloa. Ja, tai sitten jos pelataan pyramidia tai poolia, niin... Kyllä. Mites nuorempana sä pelasit hieman torikauppiaiden kanssa? No oli mulla semmoisia hauskoja tapauksia siellä. Silloin puhutaan jostain, kun oli itse 17 jotain. Kouluaikoina, että oli tiettyjä vähän vanhempia herrasmiehiä, jotka ei halunnut pelata rahapeliä kuin minun kanssa. Sitten kun aamulla täytyy lähteä kouluun, niin ne oli siellä odottelemassa portilla, että auton kanssa ja kyseli, että keilaille vaikka kouluun. Sitten siinä päässä matematiikka toimii, että no ehkä me lähdemme keilahallille. Niitä oli muutamia edes menneitä on kuitenkin hienot ihmiset, kaverit, ja, mutta se oli sillain, oli jo silloin aika hyvä, että mutta he vaan sanoivat, että he vaan haluaa pelata sun kanssa. Että. Ne ei pelannut kenenkään muiden kanssa. Niin, ja varsinkin tuollain vähän isommasta rahasta. Ja, no, kyllähän se minulle sopii, mutta joskus vähän kysäisin, että kun se ei ollut kerta vaikka kaksi, saatettiin pelata semmoisia 4-5 päivää putkea, ja sitten oli torikauppias oli töissä muutaman kuukauden ja tuli taas sitten portilta kysäilleen kouluun vai mihin. Tiedän, mä muistan tällaisen yhden kerran teillä kotona hajosi pesukone. No siihen aikaan oli, joo, täytyy sanoa, että oli nuoreksi mieheksi aika paljon sitä käteistä, että mikä oli meitä 7, on kuitenkin 6 sisarusta, niin rahat oli aika hyvässä piilossa, koska nuori oli itse vielä, niin äiti vaan tiesi piiloa, että sieltä sai sitten ostaa mitä haluaa. Eli sinne vaan sanottiin, että käypä hakemassa ja osta uusi pesukone. Joo, että ei sillä lailla. Että olihan silloin itsellä, voi sanoa, että poikkeuksen paljon, niin kun olen jälkeenpäin miettinyt sen, että mitä oli vanhempien tulot, niin mitä itse sai niin kuin biljardissa niin kuin rahaa, niin oli se tosi paljon. Että, ja sitten tajunnut vasta kun jälkeenpäin, että sitä, kun sulla on joku pieni vetolaatikko täynnä jotain rahaa, että, mutta se oli vaan itselle, se oli vaan siellä, että sitä piti vaan tehdä enemmän sinne. Sitten jälkeenpäin ajattelin sitä summaa, niin se oli tosi iso. Että... Kyllä. Mut kyllä sen sitten, kun täytti 18, niin se alkoi hupenee. Niin, kyllä. Alkaa kiinnostaa muutkin asiat sitten, kuin pelkästään keilahalli. Että... Kyllä. Tuleeko sulle mieleen jotain muuta sellaisia kisareissuja, mitkä on jäänyt kaikista niistä sadoista kisoista mieleen? No ehkä suuri on... jäänyt Haikon kartano 85 vuonna Suomen mestaruuskisa. Okei. Se on ehkä semmoinen ensimmäinen, missä ymmärsit, että voi pärjätäkin tässä pelissä. Oliko se ensimmäinen Suomen mestaruus? Ei ollut. Mä olin itse asiassa silloin, taisi olla 17 vuotta, Tunturin Karin kanssa.
Haikon kartanossa oltiin. Ja taisin hävitin muistaakseni ensimmäisen pelin siellä 57 ja sit neuvottiin vähän, että sun pitäisi osata vähän pelata tuosta valkoista. Ja loppupeleissä tuli siellä neljänneksi ja taisin hävitä silloinkin 5-7 peliin. Ja ehkä se oli semmoinen, silloin oli Saaren Antti taisi olla kakkonen ja Järvisen Ari taisi silloin ottaa. En tiedä. Ari Partti Järvinen. Joo, taisi silloin ottaa. Mun mielestä varmaan oli Partti ehkä toinen ainakin Suomen mestaruus. Mutta se oli semmoinen, kun se oli aika iso tapahtuma, ei ollut missään koskaan semmoisen käynyt. Ja vähän huuli pyörinä isolla kirkolla ja muualla. Niin. Ja sitten oliko siellä yllättäen neljäs. Että. Niin. Mutta sitten se ei tainnut mennä kuin sitten muutama vuotta, kun voitin ensimmäisen itse Suomen mestaruuden. Se oli ehkä semmoinen, että niinku ymmärsin, että mä pärjään näille etelän kavereillekin. Ja, koska silloin oli vaan aikaisemmin vaan tämä pelattu täällä pohjoisessa. Ja kaikki kyllä. Niin sanotut pelimiehet asuu tuolla Kehä kolmosen sisäpuolella. Ja se on jäänyt kyllä mieleen semmoista huikeasta reissusta. Ensimmäisiä niinku niin. Olisi hieno kun saisi niin enemmän myös niin sitä vastavuoroisuutta. Kävisi etelästä täällä ja täältä etelässä. Koska kummassakin on paljon pelaajia. On joo, kyllä on joo. Ja voisi tehdä todella mittavia kilpailuja, jos joo. Jos olisi mahdollisuus osallistua. Ymmärrän kyllä, että välimatkat on pitkät ja ne ei ole mitään halvimpia ne reissut, kun ei, ne ole, lähtee, joo, hotellit ja kaikki. Kaikki systeemit. Ja. Mutta yritetään. Entä 85, sä olit neljäs. Joo. Sait siitä kimmokkeen sitten, että on isoja kisoja ja nälkä kasvoi. Joo. Kovasti. Ja milloin tuli ensimmäinen Suomen mestaruus? 88 vuonna. 88. Joo. Ja sen jälkeen sulle on tullut viisi kappaletta sen jälkeen vielä. Ja maailmanmestaruus tuli 2016. Ja tosiaan vielä reilu vuosi sitten voitit rankin kilpailun. Joo. Itse voitin kaksi. Aivan. Tervakaappa oli toinen, joo. Kyllä. Et se oli pitkästä aikaa. Et kyllä se mukavalta tuntuu. Aina voittaminen on mukavaa. Että. Niin ja varsinkin varmasti Oulussa vielä. On joo. Ja. Kotiyleisö joo, edessä. Ja. Kyllä se aina maistuu. Sullakin on kuitenkin ollut tosi paljon leikkauksia. On mulla ollut tässä jo. Tuo niska on vähän ollut semmoinen. Mulla oli siellä hermosto-ongelmia. Niin. Ehkä tämä Kaisa-peli just sopii siihen. Se on rauhallinen tahti ja muu. Että. Että nyt jos pitäisi lähteä puulia pelaamaan, niin se ei kyllä taitaisi luonnistua. Menee liian matalalle? Vai? Siinä tulee niin paljon toistoja ja lyöntitoistoja ja muuta, että se menee siihen, että olisi kyllä, on tässä pitäkin vähän vuntsina, että olisi kiva taas pitkästä aikaa pelata vähän puulia. Että se on kuitenkin omasta mielestäni, no, mä tykkään tosi paljon siitä, että yeah. Kymppipallo. Varsinkin ja on niinku mun mieleen kyllä pelissä. Ehkä vielä joku hetki. Joo, kyllä mä tässä vielä yllätäänkään jossain kisoissa. Pitää palata vielä tuohon Kaisaan. Muistan, tässä ei niin pitkä aika sitten oli Espoon biljardikerho tämmönen juhlakilpailu. Sä olit just ollut niskaleikkauksessa. Ja toipumisaika ei ollut ihan hirveän pitkä ja sä menit vaan sitten pelaamaan sinne. Joo. Kuitenkin. Ja varmasti oli kivut aikamoiset. Mutta ehkä se menikö se kuntoutuksen piikkiin tavallaan? Että. No ei. Kyllä ne sitten, vaikka se on kipiä tuossa, mutta sitten niin kyllä se unohtuu siinä pelissä, että sitten pelin jälkeen. Mullakin on vähän sillä, että se enemmänkin tulee sitten niin vähän jälkeen junassa. Alkaa jomottaa tuonne pääseutuville, että ei niinku silloin kun mä teen jotain, mutta se tulee sitten sinne jälkeenpäin. Onko sulla vielä nyt sen niskan kannalta? No on mulla vielä, että mä oon tässä
sä näet, tuleeko toinen leikkaus tähän, että se on nyt vähän avoin, että yksi leikkaus on nyt tehty ja voi olla, että tulee toinen, mutta nämä prosessit tässä kestää ja kestää aika kauan, varsinkin nyt kun on tämä korona ja kaikki kyllä muut, niin, mutta se nähdään nyt tässä kevään aikana ja että mihin suuntaan tässä kuntoutus tehoaako vai ei. Aivan. Muuten tuossa alussa jäi mainitsematta yksi, ainakin Pasasen Ville mukaan, vaikein kilpailu voittaa, kultakellot. Sä oot 2 kertaa voittanut kultakellot. Ja sulla oli, tai on ollut montakin kertaa siellä tosi tiukkoja pelejä, mutta sulla oli myös Pasi Kulmalan kanssa peli, kuka on yksi Suomen parhaimpia pelaajia ollut ja valittu myös vuoden parhaaksi pelaajaksi jossakin vaiheessa. Ne onko sieltä jäänyt jotain sellaisia muistoja, mitä haluaisit jakaa? On niin paljon. No kyllä ehkä yksi on se, että voitti Pastori, voitti 57 oli Pasin tilanne, että se oli ehkä yksi tiukempia pelejä, mitä siellä on ollut, ja ehkä yksi aika kova tasoinen peli. Että sitten on taas semmoisia, että on ollut itse Puhtaalla finaalissa ja silloin oli herra Markku Koponen vastassa ja poistumme tappiona Arvaikas Kalkkia kultakello finaalista. Että tiedä tuntee, pakko oli sanoa. Itsekin hävinnyt kerran Puhtaalla finaali. Se on niinku, että on tainnut olla, olisiko mä ollut siellä nyt, on pari kertaa, 2 kertaa ollut jo ainakin häviönä osapuolella ja 2 kertaa voittavana puolella. Että käyntikertoja, en tiedä, olisiko 30-40, mä oon ehkä ollut ensimmäisen kerran ollut kultakellossa, taisi nämä Oulun pojat 5, mutta joskus 14-15-vuotiaana sitä luokkaa. Se kertoo hieman siitä, kuinka vaikea on voittaa kultakello. Kyllä se on se, siellä tulee se pelimäärä jo niin iso ja sitten kun pelataan Kaisaa yhteen voittoon, niin se on vaikea voittaa. Ja kyllä kultakello sitten kun katsot vähän nyt listojakin, niin siellä on aika yllätys voittajia sitten toisina vuosina sillä, että ei ollut niinku varmaan veolyöntiä suosikkia, mutta pitkä turnaus. About 200 pelaajaa ja voittaakseen täytyy pelata, mennäänkö jonnekin 2-13 voittoon varmaankin. Sieltä on muuten kultakelloista on ensimmäinen muisto sinusta, mulla. Joo, oli aika hauska, koska aikaisemmin haastattelin Kari Tunturia. Joo. Sulle hyvin tuttu mies. Joo, ne riittää. Kyllä. Ja itsekin henkilöstä pidän todella paljon. Mukava mies. Ja silloin mä olin ensimmäistä kertaa itse kultakellossa 92. Joo. Ja muutenkin isossa kisassa. Taisi olla just 18. Ja mä olin Puhtaalla, kun oli 8 pelaajaa mukana. Ja seuraavaksi mulla oli Kari Tunturi. Tuntsa veti sieltä yli keskeen 18 ja maskeihin sinne. Ja hävisin ja seuraavaksi olit sinä. Ja hävisin sen pelin ja silloin sä voititkin kultakello sinä vuonna. Muistaakseni voitit. Niin sä myöskään et varmaan tätä muistanut, mutta mä muistin sen kyllä hyvin, hyvin selkeästi. Mutta se oli mulla... Silloin se on pakko olla se 92, joo. Silloin kun oli Pasin kanssa finaalissa. Että... Se on ollut se sama kerta sitten. Mun eka kisa ja se oli kyllä mulle hieno se 8. Että. Ensimmäinen taisi olla ehkä 8-9 tai jos sitä mä muistan. Minä olin vastustajakaan muista, että on niin hyvä muisti nykyään. No, sulla on muutama kisa takana, niin joo, annettakoon anteeksi. Joo. Mutta niin mites jatkossa? Jatkossa sä vähän sanoit siitä puulista ja
Ja Kaisa kiinnostaa vieläkin tässä. Kiinnostaa, nyt hyvä paikka treenata. Ja... Tämmöinen korona-aika, että ei oikein muualle voi missään muualla käydä, niin tässä aika tiheästi on tullut käytyä tässä aamuisin tässä aina työntelemästä palloja ja jopa saa vähän jo pussiinkin paremmin kuin 3-4 kuukautta sitten. Että kyllä. Että toista nyt tämä korona nyt tästä taittuisi ja tulisi vähän noita kisoja ja noita, niin pääsi sitten käymään. Täällä meillä on niin innokkaita kavereita, ne on vähän houkutellut vähän tuon seinän toiselle puolelle tuota poolia pelaajalle ja on vähän lupaillutkin, että voi sitten se jotain sitäkin pelata välillä. Niin kyllä. Se aina vähän ja on pyristä on tässä ja muuta, että kaikkia ihan mukava kokeilla. Että me voi kaikki vaan tässä yhdessä Kaisa ääressä. Että aivan. Ei siinä mitään. Meillä alkaa haastattelu lähentymään loppua ja alkaa olla kiitoksen aika. Ei, kiitoksia teille vaan. Että... Kiitos Mika Stark haastattelusta ja TBO. Päästiin tänne paikan päälle. Oli tosi kiva jutella ja muutenkin. Huomenna sitten jatketaan kuule Rovaniemelle. Ei, ja siellä on... Lappalaisille terveisiä. Niin. Ja siellä on itse asiassa... Haastattelussa tulee Kari Kallio. Teillä on aika tiukat väännöt noista eniten voittoja Karin kanssa. Se on Kari on siinä ihan niinku... Karilla on 51. Että mä nyt viimeksi meni ohi yhdellä. Että oltiin pitkän tasoissa tuossa. Se on toinen kaveri, kuka on voittanut todella paljon. Ja Karin haastattelu tulee sitten seuraavaksi. Mä voin sitä seurata näissä pohjoisen kisoissa, kun mä oon lähempänä. Niin, kyllä. Ei päästä aina katsoa, mennä samoihin kisoihin. Niin, kyllä. Joo. Ei siinä muuta. Hei, seuraavaan jaksoon ja kiitos kun katsoit. Muista tilata, tykätä ja kommentoida kans näitä meidän höpinöitä. Niin oikein hyvää jatkoa ja nähdään. Moi moi. Bye bye.